線路からっちゅうかな。ああ。腹倒な。ああ。ラスト腹倒ないんだ。あたりが来て、その距離も減らない。あ、そういう感じだな。Okei, mä tuun. Tuossa on kuvia. No. Kun käteen tuli vähän hämähdys. Kuulet sormet. Mörkiitä buukka buubi. أول كده ما راح يسارك الساعة يسارك ولا كده مقوى بيوك عبود تشيلين لك هن واقع ساعة ساعة هيك وقوى أكل كل اسمع لا خلاص شن حد شو اللي يحفر لهم أكتوي ها وقوى ما شيء يسارك ولا تشيلين هركا هذا سنقول له مين هربا قوم يا هيه هلا والله هم يافر بقولي إيش مين شو هذا تويسي بول Milloin nämä löydettiin? Vuonna 2003. Vuonna 2002. Okei. Ei 2003. Joo. Mutta tutkimusryhmä tuli 2003. Joo. Siitä lähti ihmiset tuli tutkimaan. Joo. Ha ha. Silloin tuossa on käännössä. Ah, verotin ihan. Kaatis. Nöyrä verotin. Haapaa, käännössä. Milloin mennään eteenpäin? Mä tulin näin. Eiks mennä? Ha ha. On tuohon rapuna. Ei oo pesää. Isä! Tää on mun rapuna. Rapuna. Joo. Ah. Mutta kun se oli. Hassan on vielä. Voi puhua. Pitääkö meidänkin mennä sinne? Ihan muuten vaan. Otetaan. Käydä, joo. Joo. No, tuttu, äiti, että sun iho. Kokea vaikalla. Joo. No on. Eiks niin se, että toi näyttää ihan kädeltä? Aha. Joka on tässä asennossa. Aha. Tuolla. Katsotaan. Niin. Ai, syy. Käydäänkö me siellä? Ai, jätä kas. Vielä. Mulla ei ole vielä. Liiskä tavoin. Onks tää hiekka? Se on kautta hevaralla. Älä sanoa vaan tarvitse. Hehehehe. Älä kuulla sokas. En mä jaksa kantaa, voiko sinä? Näin se tava. Joo. Ja tavallinen valkoinen joo. Kivi. Kyllä. Mutta tosta se oli, mistä nämä alkuihmiset tekivät veri. Joo. Se on tamoran kivi. Joo. Ja minä näytän näin se. So, toi... Eläpä nyt kovasti heilu. Joo, näytä, näytä. Toi mies löysi ja sitten sanoi kokeile. Joo. Se on tava. Kato nyt näin se valkoinen. Joo. Sitten näin se veri alkaa. Näin se. Joo, joo. Punaista. Vai punaista. Niin? Ja punainen. Joo. Mä voin väritää koko. Tossa se näkee. Mm.
Joo. Onks toi musta, mikä tuolla kalliossa siinä on? Siinä se on väri. Niin onks se sitä? Ei se jää minun kädet kiinni. Jos se sanoo, se on täällä alukas. Joo, joka puolella. Joo, joka puolella. Onks tossa kalliossa sitä? Vai mitä toi musta? Hakataan vähän, hakataankin. Mikäs vähän yli? Siinä se on valkoinen väri sitten. Siis onks näissä kultaa tää? Eli sillä voi piirtää mitä haluaa. Ei kun onko tämä sitä kultaa? Ja tää on marjoja, minä huomasin. Ja tavallaan nyt se on ihan ei ole, sade ei ole olemassa. Joo. Mutta kun ne kasvaa, tästä ne tuottaa hedelmiä. Sanaatel havakba kabat ruu ala almukti. Ha. Havakba kabat almukti. Jo. Havak tai oo bal kudri tiri tiri tiri. Kun turisti tulee. Niin. Tai orakala tulee, koska ne ottaa hedelmiä. Arva mira va mahalla. Se kuivun. Se kuivun. Tai mätä. Niin, niin mitä se oli sanomassa? Joo, se sanoi, että kun ne tulevat, he sanovat aina, että koska heidän vasta ei ole ei enää sieltä. Ihmiset on käytetty nämä tällaiset ehkä kauan sitten. Mm-hmm. Kun ne näkevät aina sanoa, niin ihmisellä, että heillä on kangosta, että meillä ei ole. Sitten ne sinne istuu sinne kerää jotain ja sitten mä luulen, että ne on hulluja. Mikä on? Jokulainen lääkehän sanoi. Joo. Kato. Sama kuin Arta Arma heilläkin. Mä Arta Arma heilläkin. Toki nyt voi laittaa etää. Haavoja. Joo. Ihan geelilainen. Idiota. Samanlaista. Joko fukyhti. Ja jos ihminen valaa, teille tuli valossa. Niin tää auttaa. Tää auttaa vain. Siinä kato. Joo joo. Voiks laittaa? Vaikka nyt voi laittaa heti. Ei. Hamala hati. Ja? Hamala. Vakkaraimi. Haa, vakkaraimi. Mihin minä laitan? Laitan kun halkaa vähän loijakaan kemmelin. Ei puhule hänet ruijan. Where did you find them? On the ground. How can you do? Okay, thank you.